Tällä hetkellä tuon ravintolan edessä on siviiliauto. En tiedä, liittyykö kyseisen tapaukseen, mutta siviiliauton vieressä on silmähavaintojen perusteella 3 ruumista, jotka tällä hetkellä ne ovat peitetty. Poliisi, kenen kanssa tuossa keskustelin, niin kertoi, että tähän odotetaan tällä hetkellä tekniikan yksiköitä, jotka saapuvat Kouvolasta ja Kotkasta. Poliisi on tosiaan kertonut sen, että tekijä on otettu kiinni ja ampumatapaus tapahtui hieman puolen jälkeen ravintolan Vuoksenvahdissa. Tällä hetkellä mulla ei ole tietoa, tapahtuiko toi ravintolan sisällä Vaitoskadulla. Onko sinulla tarkempaa käsitystä tästä, miten tapahtumat ovat illan aikana edenneet? Poliisi on eristänyt tuon alueen. Tuonne alueelle ei tällä hetkellä pääse. Siinä on 2 poliisin maijaa ja poliisin siviiliauto. Poliisin nauhat on vedetty aika laajalti tuohon. Mutta sen, mitä olen paikalla oli jo tässä haastattellut, täällä useammat lähtöjät ovat vahvistaneet sen, että uhreja todella olisi 3. Päällimmäinen kysymys on se, että miten tällaista ylipäätään voi tapahtua. Ja 3 ruumista valkoisen lakanan alla on erittäin pysäyttävä. Näkyy, ihmiset ovat todella järkyttyneitä. Tunnekuohuja näkyy kyllä eri puolilla tässä niin kuin ihmisillä, itkeviä ihmisiä ja aika voimakkaasti tähän reagoivia, ymmärrettävästi voimakkaasti reagoivia ihmisiä.